erikoisreporterimme Pasi Peiponen löysi henkisen tilamme varaventtiiliksi yhden tykkyläisen. Sinä oot sen näköinen mies, että sinä oot jo antanut periksi. Aina kun minä oon eläkeläinen. Joo. Terve! Sinä oot varmasti semmonen mies, että et oo vielä antanut periksi. No, missä periksi? Et oo antanut periksi? Oo, antanut. Voi helevattu, sinäkin oot antanut periksi. Joo. Kaikki on antanut periksi täällä Pudasjärvellä, paitsi yksi! Miehet antavat aina periksi. Minä en anna koskaan periksi. Töpselit kehiin, kangistunut kaamuskansa. Tämä mies voi pelastaa teidät. Katsokaa jutun lopussa, miksi. Kari Tykkyläinen, pudasjärveläinen kuvanveistäjä ja monitaiteilija, on tällä hetkellä yksi tunnetuimpia, liet tunnetuin suomalainen videontekijä internetin YouTubessa. Kotivideo spontaanista potutuksesta päätyi lopulta internettiin ja kas, YouTuben käyttäjät löysivät peräkylän periksi antamattoman. Ai perse, naula, ei saatana, ei perkele. En anna periksi. Mutta silloin mä oivalsin, että vitsi, jos ihmiset nauttii siitä, että mulla meni hetken aikaa huonosti, mä rupian tekemään lisää niitä. Kaikki huonot asiat mä tein Vilimille. Ja aina kun mulla ottaa päähän ja menee pieleen ja Fortumi on ulos mittaamassa talosta sähköjä tai jotakin autohajua, mikä tahansa, niin mä tekasen Vilimi. Ja nauran vähän aikaa itselleni ja sitten mä hoksin, että siellä nauraa muutama miljoona ihmistä muutakin ympäri maailmaa. Me en anna koskaan periksi perkele, etkä osaa soittakaan, mutta onpahan komiat maisemat. Tykkyläinen on luonut internettiin hurjan, lannistumattoman pohjoisen hahmon, mutta millä hinnalla? Miten selvitä täysissä järjissä Pudasjärven peräkylällä kaukana kylttyyripiireistä? Se on hirveän suuri taistelu ensinnäkin taiteilijana tämmöisellä seudulla, jossa ei ole minkäänlaista kulttuuria. Eli se metsäläisyys ympärillä, niin se vaatii sinulta hirveän voimakkaan luonteen ja pitää osata nauraa itselleen. Minä en anna periksi. Rakastaako Jeesus meitä? Rakastaapa tietenkin. Ollaanko enkeleitä? Ollaanpa tietenkin. Narri vai saarnamies? Amen. Pudasjärvi on kaiken lisäksi vankkaa lestariolaisaluetta. Ne on samanlaisia taiteilijoita kuin minäkin. Ja se on ne joskus pyytänyt tuomiota mulle, että näitä ja varmaan rukkoilevat monessa yhteydessä, että Tykkyläinen teki taas sitä ja tätä, mutta kyllä ne näkee, että jos ihminen on aito ja sydämeltään tekee sitä, mitä se haluaa, niin ei sitä silloin voi tuomitakaan. Oi maamme Suomi, synnyin maa, soi sana kultainen. Mutta mistä nämä naiset? Ukkomiehelle, joka on 30 vuotta ollut samoissa naimisissa taiteilijavaimonsa kanssa. Ei minä ketään kerjää malliksi. Nytkin mulla on toistakymmentä emäntää odottamassa, että milloin Tykkyläinen soittaa, että lähdetään suolle tekemään jotakin kivaa. Kuka on hakannut minun metät? Jokainen haluaa olla elämässään tähti. Ja mä suon mahdollisuuden näille maataloemännille olla tähtiä mun kuvissa. Toiset miehet ajelee vaan rattoreilla, mutta minun pitää puistella mattoja. Tämä Suomi on ihana maa. Perkele, minä en anna koskaan periksi.
Minä toivon, että ihmiset, jotka katselee niitä vilmeitä, niin joka talo toisessa talossa on videokamera. Isäntä sanoo emään, että lähde mullekin hyppiin suolle, kun sä Tykkylähdellekin oot varmaan tietenkin käynyt mielikuvitusta jotenkin, niin mä toivon, että se johtaisi semmoiseen. Ja ne kattelis sitten illalla yhdessä, että kylläpä me ollaan pöljän näköisiä tuolla suossa yhdessä, mutta meillä on kivaa. Nämä avioerotkin, nämä perustuu ihan mielikuvituksen puutteeseen. Ai niin, miksi ne töpselit? Sähköttäjä on tulossa. Joo, se ihminen voi elämässä päästä melko pitkälle, kun ei anna koskaan periksi. Tämä minä olen vuotta päässä, kun sitä kyytyy. No. Lisää Tykkyläistä siis A-tuubissa nyt heti ja tästä eteenpäin säännöllisen epäsäännöllisesti.